minkä takia te pakotatte mua menee samaan laivaan, jos me ei halua mennä samaan laivaan? No siis, sun tarvii. Miksi sä haluat kuulostaa taas tolta, niin, että mä oon joku vittu maailman Mä puhun chatille. Aapo, mä puhun chatille. Mä puhun chatille. Sä et ole sanonut mulle mitään. On hiljaa nyt oikeesti. Me ei jonnekin muualle istumassa, että sä vittu, jos ei ollut muuta tekemistä kuin haukkoa. En mä ole haukkunut sua. Mä sanoin, että minä en halua mennä maistariin. Nyt oikeesti. Sä voit mennä ihan mihin sä vittu haluat. Niin menenkin, niinhän sitä mä oon koko ajan sanonut. Älä puhu sitä aiheesta. Me ei minä haluat, mutta lopeta mun haukkuminen. Sulla ei niinku mitään muuta kontenttia kuin niinku tehdä joku vitun konflikti ja tappelun mukaan. Oikeesti, eikö sua hävetä yhtään? Aikaisemmin mä hännäsin sua sun chatilla. No ymmärrän nyt. No miksi sä tahallaan niin taas sit samaan kuin viimeisessä jossakin reissussa? Mikä sulla on pakko millä niin käyttää mua vittu hyväksi? Mä luen mun chattia edelleenkin. No, se ei oo, kuka sua pakottaa vittu lukemaan sitä? Kuka sua pakottaa lukemaan sitä? Mä striimaan. Mä luen mun chattia. No tyhmää sä olet. Sä oot siellä koko ajan jostakin, että mä en halua mennä Aapon kanssa samalla laivalla. Koska minun chatti jankkaa minulle, että minun pitää mennä sinun kanssa. Jos mun chatti sanoo mulle, että mene Ekkeröllä ja mä sanon, että en mene Ekkeröllä, niin älä ota sitä vittu ittees. Mä puhun chatilla. No, siis, niin sun kuuluis tehdä, sä olet vittu striimeri. Mä en tykkää yhtään Jenestä, Jene ei oo mikään kauhean kaunis nainen. En mä kyllä halua olla sen kanssa tekemisissä. Mä en halua harrastaa Jenen kanssa seksiä, mä haluaisin Jenen kanssa oikeastaan niinku yhtään mitään.